Moi ja tervetuloa League Finlandin Tube-kanavalle. Mä oon Aki ja tänään mä esittelen teille meidän League painonnostovyön. Tää vyö on valmistettu kestävästä nailonista, joka antaa sille jämäkkyyttä ja tukea. Tää vyö on kauttaaltaan 10 senttiä leveä. Sisäpuolelta tää on pehmeä materiaalinen, eli tää on myös mukava ihoa vasten. Tämä vyö on suunniteltu toiminnalliseen harjoitteluun, jossa vyötä pitää pystyä säätämään kesken treenin. Me ollaan haluttu kuitenkin varmistaa tällä kaksitoimisella soljella, että tämä vyö pysyy myös sun päällä raskaiden ykkösmaksiminostojen aikana myös. Tässä vyössä on myös pitävä ja tarpeeksi pitkä tarrakiinnitys, jotta tämä vyö pysyy varmasti sun päällä. Mikäli vyötä haluaa käyttää raskaiden ykkösmaksimin aikana, tämä vyö pysyy myös tämän soljen avulla paikoillaan. Eli kuten nähdään, niin jos tarran avaa, niin vyö on jämäkästi vielä paikoillaan, kunnes soljesta avataan. Tämä vyö maksaa meidän nettisivulla 42,90 ja meillä löytyy koko ajan aina XS-stä XL:ään, joten sä löydät itsellesi varmasti sopivan ja oikein mittaisen vyön. Meidän nettisivulla on myös kätevä koko taulukko, josta sä pystyt itse tarkistamaan, mikä vyö sopii sulle parhaiten. Eli käytännössä sä mittaat sun navan kohdalta ympärysmitan ja koko taulukon mukaan sitten valitset sulle sopivan vyön. Ja jos sä emmit 2K väliltä, niin valkkaa se pienempi koko mieluummin. Tässä vielä kuvaa meidän nettisivuilta, josta löydät tietoa vyöstä ja myös koko taulukon, jotta voit valita sulle oikean kokoisen vyön. Vyön voi siis kiinnittää 2 tapaa: treeneihin, missä vyötä tarvitsee säätää, pujota vyö metallisolien takaa ja kiristä haluttuun kireyteen. Ja kun taas haluat 110% pysyvyyden, pujota vyö videon mukaisesti ja kiristä haluttuun kireyteen.